Tällä tallenteella näytän, kuinka laskujen kirjaus tapahtuu Wismanet Expensessä. Tässä näkyy oma sivu, eli näen omat laskuni ja niiden käsittelyn tilat. Yksittäinen lasku voi sisältää erilaisia tapahtumia, eli matkoja, kilometriveloituksia ja kulutapahtumia. Laskujen syöttö selaimen kautta skaalautuu eri laitteille, eli se onnistuu myös puhelimen kautta. Katsotaan seuraavaksi esimerkkilasku, jolle syötetään sekä matka- että kilometriveloitus. Siinä tapauksessa laskun syötön voisi aloittaa tuolla uusi matkalasku -painikkeella, mutta koska olen jo laskutietoja alkanut syöttämään, niin valitaan tuosta olemassa oleva laskurivi. Täällä näkyy antamani otsikkotiedot sekä myöskin yrityskohtaiset seurantakohteet, jotka pääkäyttäjä on tänne valmiiksi määritellyt. Matkatiedot aloitetaan valitsemalla matkan alkupäivä tuosta kalenterista ja annetaan tänne matkasta tarkempaa tietoa sekä myöskin sitten täydennetään tuon matkan kesto. Tässä on kyse kotimaan matkasta, mutta mikäli olisi kyse ulkomaan matkasta, niin tänne syötettäisiin lisärivejä maakohtaisesti ja niiden perusteella ohjelma osaa sitten tulkita, että minkä maan päiväraha kuuluu kertyä. Tallennetaan matkatiedot ja tallentamisen jälkeen tänne oikealle tulee laskun kertymä, eli tässä tapauksessa 1 kokopäiväraha kotimaa. Seuraavassa näkymässä voi tarvittaessa ottaa kantaa yömatkarahoihin, ateriakorvauksiin ja maksettuihin aterioihin. Ja tässä esimerkissä olen saanut 2 maksettua ateriaa. Tallennan tiedon ja ohjelma tekee automaattisesti Verohallinnon sääntöjen mukaisen ateriavähennyksen ja tuo kertymä muuttuu tuolla sen mukaisesti. Seuraavaksi haluan syöttää kilometritietoja ja laskun syötössä voi edetä näillä seuraava edellinen -painikkeella tai sitten valita täällä haluamansa välilehti ja valitaan tuosta kilometrit. Eli tältä näyttää kilometrien syöttöruutu tältä selaimen kautta syötettynä. Se, mitä ajoneuvotyyppejä ja mahdollisia lisäkorvauslajeja täällä näkyy, on yrityskohtaisesti määritelty pääkäyttäjän toimesta. Kätevimmin osoitetiedot reitistä saa annettua tuon karttatoiminnon avulla. Mikäli käytössä on Visma Employee mobiilisovellus, voidaan kilometritietoja syöttää myös sitä kautta ja ne välittyvät tänne Expenseen. Aloitetaan tuohon kirjoittamaan lähtöpistettä ja tältä listalta voi valita sitten oikean osoitteen. Ja sitten annetaan muita tietoja. Noin, ja kun reittitiedot on annettu, niin ohjelma laskee kokonaiskilometrimäärän. Mikäli reitti ei ollut tämä, mitä ohjelma tuossa ehdottaa, niin hiirellä raahaten tätä voi muuttaa ja kilometrit muuttuu sen mukaisesti. Ja lisätään ne tänne. Täällä voi sitten vielä täydentää, jos kyydissä on ollut esimerkiksi lisämatkustajia, niin niitä tietoja voi antaa tässä. Ja sitten lisätään tiedot laskulle. Ja taas täällä oikeassa laidassa tämä kertymä päivittyy annettujen tietojen mukaisesti, eli nyt siellä näkyy myös tuo kilometriveloitus. Tälle laskulle ei ole tulossa muita tapahtumia tällä kertaa, eli voin siirtyä täältä suoraan tänne yhteenvetosivulle, jossa näkyy vielä koonti tämän laskun tapahtumista. Mikäli haluaisin liittää tähän laskukohtaisen yleisen liitteen, niin se onnistuu täältä, esimerkiksi matkaohjelma. Tämän jälkeen voin tallentaa laskun, jolloin se jää tänne vielä avoimeksi ja sitä voi muokata, tai sitten voin lähettää sen hyväksyntään, jolloin se lähtee tarkastuskierrokselle.